Päivää taas ja tässä videossa jatketaan ruostekärryä. Nyt siihen edelliseen videoon tuli aika paljon kommentteja, että miten mä saisin parhaiten nuo ruosteet pois ja mitä tässä kannattaisi tehdä. Ja yksi vaihtoehto on tosiaan se, että veisi sen johonkin hiekkapuhallettavaksi. Koska vaikka mulla onkin nyt tulossa tämä tehokas custom-kompura, niin se ei kuulemma siltikään taho riittää hiekkapuhallukseen se tuotto. Ja niin mä vähän itekin veikkaan. Kyllä se paremmin riittääkö pikkukompurassa, mutta kun alkaa miettimään, niin kyllä siinä menee tuntikausi. Ja sillä välin mä voisin viritellä mopoja. Niin nyt mulla olisi tarkoitus sitten kuitenkin viedä tämän hiekkapuhallettavaksi. Pitää nyt ootella, että jos sais tarjouksia jostain pariin paikkaan heitin jo kyselyä. Mutta sen ei luulisi olevan joku tunnin homma jollain ammattilaisella, jolla on semmoset vehkeet, millä puhalletaan rakennusta julkisivuja, niin ei luulisi kauaa menevän tässä. Mutta ennen sitä, niin seuraavaksi mä ajattelin leikata tämän pohjapellin pois. Koska tää pohjapelti menee roskiin kuitenkin ja sitten kun tää on pois, niin ne pääsee helpommin puhaltaan tuolta sisältä. Eli kokeillaanpa seuraavaksi rälläköjä tuo irti. No niin, nyt on suuri osa pohjapellistä rälläköity pois. Joku 2 tuntia kesti. Totta kai se oli paljon pahempi homma, mitä mä ajattelin. Ja aluksi mä yritin, täällä oli saumoja, niin mä yritin niitä aukua. Mutta se olikin myös pohjasta hitsattu. Niin sitten mun piti vettää tästä näiden aasojen välistä. Mutta nyt päästään arvioimaan tämän kantavan rakenteen rapsakkuusaste. Eli tuossa on varmaan kärryn tärkeä osa, eli tämä aisa. Eli siellä on hyvinkin tämmönen aika kypsäksi päässyt. Kyllä tuossa on jo vähän enemmän kuin pintaruoki. En tiedä sitten, kuinkahan hyvin tuo mahtaa vielä kestää. Se on tuommoista varmaan noin 3 milliä ollut alun perin tuo seinämävahvuus. Sitten täälläkin on erittäin rapsakkaa. En tiedä, menneeköhän kaikki osat vaihtoon. Niin kuin muutama sanoikin, niin se olisi melkein samaa tehdä uusi kärry. Ottais vaan tuon palaamisten numerokiliiven tosta. Mutta ei, minähän en uutta tee. Silloin se ei ole enää samaa kärryä. Mutta nämä laajat on hyvät. Nämä ei ole läheskään niin pahat. Ja kyllä se oli tämä pohjapeltikin, niin tämäkin oli suurimmaksi osaksi, ihan valtaosaksi, niin yli 2 milliä paksua. Lähinnä tältä reunalta ja sitten niiden poikkipuitten päältä, niin siitä oli mennyt paperiksi. Vaikka tämä on näin pahan näköinen, niin tämä ei ole sinänsä.
Mutta nyt olisi tosiaan se hiekkapuhallus varattu tälle. Mä otan vielä sähköt irti siitä. Sitten vie sen tämmöisenä sinne ja käsken puhaltaa joka paikka. Katsotaan miltä se sitten näyttää. Tämä saattaa olla nyt viimeinen hetki, kun ruostekärry on oikeasti ruostekärry. Joo, ja sitten pitäisi ottaa nuo takavalot ja rekisterikiliipi irti. Pikkusen yritin pyöritellä niitä ruuvia, ei liikahtanut, ja sitten katsoa näitä vastamuttereita. En taida alkaa noita pyörittele. Rälläkällä vaan pois kaikki. Tuollahan on punaista maalia. Vai tämä värinen se on ollut. Ja nämä muuten toimi nämä valot. Tässä toimi kaikki paitsi täällä lokasoissa on tämmöiset niinku reunavalot, niin näistä toinen ei toimi. En tiedä pitäisikö melkein säästää nämä. Näissä olisi semmoista 70-luvun henkiä. Tuo on vaan niin rikki tuo kupu, että ei ehkä viitti. No niin, nyt jätetään kärry tänne hiekkapuhaltajalle. Nyt katse on viimeinen hetki, kun sillä on ruostennahka päällä. Tuntuu melkein niin kuin olisi jättämänsä jäähyväisiä, mutta tämähän on oikeesti uuden elämän alaku. On se surullisen näköinen kyllä, mutta kyllä se kohta taas hymyilee. No niin, vanha ystävä, palaamme pian asiaan. No niin, peräkärry on nyt kadonnut ja tämmönen kasa raatapölyä jäi jäljelle. Toivottavasti se ei tuu pölykasana sitten sieltä puhalluksesta. Ja sitten olisi aika jatkaa tätä customia kompuroa. Elikkä nyt mulla pitäisi olla tässä kaikki tarvikkeet tee se itse uusiokäyttökompuran rakentamista varten. Elikkä nyt mulla on tässä kasa tämmösiä 3D-tulostettuja muovipantoja. Elikkä nyt mä aion tehdä semmosen, että mä näillä pannoilla sidon nuo säiliöt niin 3 kohdasta toisiinsa. Tai nämä pannat tulee säiliön ympärille ja sitten nämä pannat yhdistetään leveyssuunnassa lauttaraualla. Ja sitten tuosta menee läpi pultit. Ja nämä mä tulostin semmosella isommalla tulostimella. Mutta osa piti tulostaa pienemmällä 2 kappaleena. Ja näissä meni joku viikko tulostaa nämä. Ja nämä on ihan sitä perus PLA-muovia. Tämä on kyllä todella lujaa niin kauan kun se ei pääse lämpiämään liikaa. Mutta senhän ei pitäisi tuossa lämmetä. Ja sitten täällä on hirviä kasa näitä putkiadaptereita, kierreadaptereita. Nyt näissä kuorma-autosäiliöissä on millikierteet noissa päissä. Siinä on M22x1,5 hieno kierre. Mutta sitten näissä kaikissa kompuron näissä liitososissa, niin näissä on tuumakokoiset putkikierteet. Ja jos tästä projektista ei muuta hyötyä tule olemaan, niin tulipahan tutustuttua näihin putkikierteisiin. Tämmönen perusputkikierre, niin se on niin sanottu PSP-kierre, mutta niitäkin on montaa eri tyyppiä. Niitä on semmosia, mitkä on kartioita ja sitten suoria. Nämä taitaa olla suoria. Ja sitten ne on niiden jenkkiläisten mukavia kokoja, että tämä on 3/4 tuumaa. Se on niinkö tommonen peukalon kokoinen tuo reikä. Sitten tämä on puolituumainen. Sitten tämä on vissiin 1/4 tai 1/8. Ja ei kyllä monesta liikkeestä löytynyt tällaisia adaptereita. Tässä on se M22 ulkokierre ja sitten 3/8 sisäkierre. Mutta onnistuin löytämään. Sitten on tällaiset kuorma-auton tyhjennysventtiilit. Nämä tulee tonne säiliön pahoja ja
näistä saa sitten tyhjennettyä veet sieltä. Sehän se on mikä nuo kompurasäiliöt tuhoaa, kun sinne jää sitä kondenssivettä lillumaan pahoille. Ja nyt mä pyörittelin näihin jo tämän kierteepi sillä välin kun oottelin, kun kamera lattautui. Se on mukava aloittaa kuvaamaan ja sitten kamerasta loppuu heti akku. Sitten tämä kierreteepinkään laittaminen ei tietenkään voi olla täysin yksinkertaista, että jos sitä laittaa liian vähän, niin sitten se ei tiivisty kunnolla. Mä kokeilin ensin laittaa tähän 5 kierrosta ja se tuntui vähän liian väljältä. Sitten laitoin 10 kierrosta. En kokeillut vielä, mutta katsotaan onko se semmonen sopivan tiivis. Ja täällä mulla on sitten tämmönen työ, mä oon rälläkönnyt nämä lattarauvat ja porannut kaikkiin 15 reikää. Olipahan työmaa akkuporakoneella, kun ei oo sitä jyrsintä vielä täällä. Ja tässä olisi nyt sitten koesuvitus. Ja sitten tässä on semmonen alkuperäinen renkaan kiinnike tuon kompuran renkaan, niin tämä tulee sitten tähän. Tästä tulee aivan täydellinen. Nyt ei muuta kuin kassaamaan vaan kaikki. Joo, eihän se mene suoraan. Pitää porata reikiä isommaksi. Tässä on tämä hitsisauma, niin tuohon pitää jyrsiä koloa sitä varten. On tässä kyllä aivan uskomaton näppäräinen. Nyt on helposti yli tunti mennyt siitä, kun alkoin ruuvaamaan näitä kiinni noihin muoveihin. Mutta kyllä se siitä varmaan. Nyt se jo vähän näyttää, että siitä saattaa tulla jotakin. No niin, ja sitten tähän tulee nämä moottorin kiinnikkeet. Nämä mä hitsaan kiinni. Tässä on nyt se huono, että tuo muovi sullaa, kun tuota menee hitsaamaan. Täytyy varmaan vielä kuitenkin purkaa nämä sitä varten. No eipä näitä voikaan irrottaa, kun sitten ei saisi näitä ruuveja tänne takaisin se hitsauksen jälkeen. Mutta ei katse haittaa, jos se tuosta sullaa. Kun siinä on tuo säiliö alla, niin se vaan muotoutuu paremmin siihen. No niin, että tämä puoli on korkeammalla nyt tässä. Enpähän tietenkään huomannut. Elikkä irti tuo vielä. No niin, mikäs se siinä? Nyt on kyllä vuosisadan patentti. Tämä on aivan mahtava. Tämä on niin täydellinen. Mä oon niin ylpeä tästä.
Mutta kuten aina, niin kyllä taas moninkertaisesti ylittyi se aika-arvio, että kauanko tähän menee. Nyt mä oon tehnyt noin 5 tuntia putkeen. Mutta kohta alkaa olla. Nyt tuo pumppu istuu tuossa. Nyt se pitäisi vaan pultata kiinni. Ja sitä voisi ehkä pikkusen siirtää taaksepäin, mutta sitten taas kun tähän tulee niitä liitäntöjä, niin ne tulee aika paljon eteenpäin tästä, niin sitten tää tuuletinkoppa suojaa niitä, että niihin ei potkaise niin helposti. Ja sitten tässä on myös toinen ongelma, tämä täyttöputki, mistä se pumppaa se ilma sinne, niin se on siinä ja siinä, että riittääkö se. Tuohon tulee se kulmakappale väliin. Niin ei nyt ei ainakaan liikuta taaksepäin. Mutta nyt pitäisi asentaa nuo loput liitännät. Katsotaanpa montako ongelmaa siinä tulee. Mä veikkaan, että vähintään 1 paha ongelma tulee. Elikkä tämä pitäisi saada. Mutta sehän ottaa kiinni tähän koppaan. Sen saisi ehkä. Mulla tulee kulmakappale tuonne, niin sen saisi ehkä pyöritettyä tuohon. Mutta sitten kun siihen pitää laittaa tämä painekytki, tämä on aika kolossi, niin ei mahu. Paitsi jos laittaa tämän tällainen väärinpäin. En tiedä, aivan sama. Laitetaan jotenkin. Tästä ensin M22 3/8 adapteri. Sitten kulmakappale. Kromaattua vesijohtoputki liitäntää. Paskannettaa se papukajapihteellä. Ja sitten ilman ulosottohäkkyrä. Ei mahu pyörittää. Saisikohan se silleen eeppisellä konstilla, että löysää tätä adapteria. Haha, nyt se lähti kiertelle. Voiko tämä saada jollain vippaskonstilla, että sitten kun se tökkää tuohon, niin sitten pyörittääkin täältä. Ja sitten vettää takaisin. Mutta ei se ehkä onnistu. Joo, äsken yritin vaikka miten, mutta ei onnistunut. Mutta nyt mä se ehkä keksin. Mä käännän tämän kulmakappaleen toisinpäin, sillä tätä jatko on tässä. No niin, nyt tuota pystyy pyörittämään. Ja nyt koska en irrota johtoja, niin ensin pyöritetään tätä niin vastapäivää. 1, 2, 3, 4, 5, 6 kierrettä. Eli nyt pakitetaan tätä 6 kierrosta. Otetaan vielä 7. Ei se onnistu, kun tämä johto kiertyy tuo ympärille. Ei, pakko irrottaa johto. Niin, musta, sininen, ruskea. Äläpäs nyt unohda noita sitten. Musta, sininen, ruskea, musta, sininen, ruskea. No niin, ne on nyt siellä. Ja sitten tulee tää takaiskuventtiili. Ja siihen tulee 3/8 puoleen tuumaa adapteri. Ja sitten on puolituumaisesta 3/4 tuumaseen
Ja sitten syöttöventtiili. Se on 3/4. Tämä on nyt kauheata pihtinysvästä, kun ei ole sopivan kokoisia noita avaimia. Yltääkö tämä? No, eihän se yltä. Se on kyllä niin hilikulla. Se on pakko saada siihen, että mä pääsen kokeilemaan. No niin. Nyt se olisi periaatteessa täysin valmis. Täällä on nyt kaikki nippelit. Tuohon tuli varoventtiili. Toivottavasti toimii vielä. Ja kyllähän nuo on vähän kyllä huonosti. Tähän pitää teettää pitempi letku. Ja sitten tää on aika löysällä. Mutta nyt tässä on kytketty seinä. Nyt pitäisi pistää päälle. Voikohan tässä käydä huonosti? Ei kai sinä voi. Paitsi jos tuo pumppu räjähtää. Mutta sen pitäisi toimia. Ei pitäisi olla mitään hiiriä täällä ilmanputsarissa. Tai pultteja. Ja tämä öljy mä katsoin, että siellä oli öljyä. Että tuosta vaan pistetään päälle ja sitten katsotaan, että nouseeko tuo paino. Oi jumpe. Sehän nousi. Se toimii. Siellä on melkein 5 paaria. Minkäänlaisia vuotoja ei kuulu. Kokeilenpa vettä täyteen latiinkin. Katsotaan toimiko painekytki. Sehän toimii. 10 paaria. Voi jumpe. Ai että jes. Niin vain tuli paskakompurosta uusi. Ja vielä monin verroin parempi mitä se oli uuten. Kun nyt siinä on 60 litraa säiliö. Se on kyllä sitten eri asia, että tarvinko mä tätä oikeesti, kun mä vein sen kärryn jo hiekkapuhallettuaksi. Eli periaatteessa kompuron korjaaminen ei vaikuttanut mihinkään. Mutta kyllä mä nyt luulen, että tästä hyötyä on. Ja tämmönen vastaava näin tehokas malli, missä on 3 kilowatin moottori, niin maksaa yli 1 000. Ja tässä on Kompura-projektin kustannukset. Yhteensä 362 €. Ja omaa työaikaa meni noin 10 tuntia. Ja varmaan pari tuntia meni hukkaa siinä, kun joutui akkuparalla porraa reikiä noihin lattarautoihin. Ja siinä oli muutenkin liikaa noita ruuvireikiä. Vähempikin olisi riittänyt. Ja tämmöisen löysin netistä tämmönen vastaavan tehoinen Kompura
paitsi tässä on kyllä paljon isompi säiliö, mutta kuitenkin se pumppausteho on varmaan loppujen lopuksi tärkeintä, niin peräti 1700 €. Että aika halvalla sai hyvän työkalu, kunhan se pysyy eheijän. Kumminkin leikkaa kohta kiinni se moottori. No niin, nyt on taas muutama päivä kulunut ja en oo saanut sitä kärryä vielä hiekkapuhalluksesta. Ei niillä maha kiinnostaa oikein tehdä sitä. Kahdesti ovat jo luvannut, että joo, huomenna puhalletaan, mutta ei. Ei niillä maha kiinnostaa tommoset pikkuhommat. Mutta toivottavasti saisivat sen nyt etes joskus puhallettua. Elikkä pitää päättää tämä jakso nyt tähän. Mutta katsotaan loppuun vielä, että mitä tehdään seuraavaksi. Elikkä nyt mä oon saanut roudattua tänne tallille ja vähän kamoja. Ja tässä olisi nyt tehopenkki purettuna. Ja sitten täällä on vuosikymmenen voimanpesä. Minun ihana 2-sylinterinen Revinrude. Tuossa lukee pian, että 8. Ja seuraavassa Revinruden jaksossa tapahtuu hyvin mielenkiintoisia asioita. Nyt mulla on tässä tämmönen laatikko ja siellä on tollasia teräsosia. Niin minäpä en vielä kerro, että mitä varten nuo on. Mutta se tulee olemaan jotakin täysin käsittämätöntä, jotakin mitä ei ole ikinä ennen nähty. Sitten mä aion myös vähän parannella tätä tehopenkkiä. Pitää purkaa tuo ja katsoa, että onko se kunnossa tuolta sisältä. Ja sitten mä yritän korjata se ongelma, mikä tässä on, eli nämä roottorit hinkkaa näihin magneetteihin. Jos sais vähän tarkempia tuloksia tulemaan sillä. Kyllä se nyttenkin on jo ihan tarkka, mutta kyllä sitä voi aina parantaa. No niin, eli seuraavaksi olisi tulossa sitten Revinrude. Kiitos taas katsomisesta ja nähdään seuraavassa jaksossa.